Hyvää huomenta! Tänään videossamme tarkastelemme tarkemmin Illuxin HTT 4 Pro sähköpotkulautaa. Se on keskitason sähköpotkulauta, varustettu vankkoilla 8,5 tuuman ilmatäytteisillä renkailla. Siinä on mukava kumialusta, jolla seistä, integroitu tukijalka ja latausportti alaosassa. Tätä potkulautaa pyörittää 350 wattin moottori, joka pystyy saavuttamaan enimmäisnopeuden 30 kilometriä tunnissa ja enimmäiskantaman 35 kilometriä. Turvallisuutesi varmistamiseksi olemme integroineet mobiilisovelluksen, jonka avulla voit säätää nopeusrajoitusta, lukita potkulautasi ja asettaa vakionopeussäätimen tarvittaessa. Siinä on vankka alumiinirunko, jossa on IP44 luokitus suojaamaan sateelta. Vasemmalla puolella on soitin ja takana mekaaninen levyjarru, kun taas oikealla puolella on kiihdytysvivusta. Siinä on myös hieno LCD-näyttö, joka näyttää nopeutesi, akun tason ja tilan, mukaan lukien hitaat, keskinopeat ja nopeat asetukset. Yhteenvetona Illux HTT 4 Pro sähköpotkulauta on luotettava ja käytännöllinen valinta niille, jotka etsivät keskitason potkulautaa. Kiitos kuuntelusta. Toivomme puhuvamme pian toisesta jännittävästä tuotteesta. Pysy kuulolla ja aja turvallisesti.